No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyfi täällä taas ja tervetuloa jälleen kerran Raftin pariin. Ja kuten hyvin todennäköisesti huomaatte, niin tää peli on päivittynyt ja tämä on aivan erilaisen näköinen kuin mitä tää oli aikaisemmin. Että heti tässä huomaatte, että tää meri on aivan erilaisen näköinen, tää koko valaistus tuntuu olevan jotenkin erilaisen näköinen. Ja tähän on lisätty yö- ja päiväsykli, eli täällä tulee yö tällä merellä ja täällä tulee päivä. Että ei oo aina vaan niinkö ikivaloisaa ja kaikki näyttää aina tismalleen samalta. Muuten mun mielestä koko valaistussysteemi tuntuu jotenkin hyvin erilaiselle. Ja mitä mä tosiaan tätä päivityksen niinku päivityslogia luin? Sitä en huomannut tästä niinku haipurasun palase. Mutta siis mitä mä tuota päivityslogia luin, niin tähän on myös lisätty uusia tavaroita, kuten esimerkiksi mitä. Katsotaan. Ainakin täällä tuoli näyttää olevan joku lamppu ja sitten tuolta pöytä. Siisti, eli ne on niinku tekijät on saanut näitä. Tekijät on saanut vähän huonekaluja niin sanotusti tähän peliin. Täällä nyt naulojakin löytyy ja mihin näitä nauloja käytetään. Hetkinen. Nauloja vissiin. Okei, nauloja käytetään joihinkin tavaroihin, kuten tämmöiseen trikroplottiin. Eli tuolle raudallekin löytyy vähän enemmän käyttöä, mitä aikaisemmin ollut. Ja sitten huonekaluihin näyttäisi olevan. Okei, ei yhtään huonompi, että pikkuhiljaa jotakin peli saa näitä kauan odotettuja päivityksiä. Ei, siis tähän on hyvin keskeneräinen peli, kuten varmasti tiedätte, mutta kuitenkin se on mukava nähdä, että ainakin tulee näitä kaikkia hienoja päivityksiä. Ja nämä arkut narisee aivan hirveästi, että mistä Made in China -puusta nämä arkutkin on tehty, kun näin paljon narisee. Kutella muuten tilaa missä. No, heitän tänne nyt. Oho, sinä et lähde mihin. Mitä? Hetkinen, onko lukolla toinenkin käsi? Tää lukolla on kaksi kättä. Mä olen hyvin yllättynyt, koska mä muistelin, että aina käyttänyt yhtä kättä kaikkiin asioihin, mutta saattaa olla, että muistan väärin. Ei siinä, heitän meidän turhat lehdet tänne näin heti ensi alkuun, koska mitäpä sitä turhaa roskaa roudaamaan mukana. Ja mitäs meillä puutikin näyttää jonkin verran onneksi oleva inventoris, mihin me puutolla on laitettu. Meillä ei ole tilaa tällä hetkellä puulle, että sellaista niinku ihan omaa arkkua, niin sellainenhän pitää ehdottomasti tehdä. Tuosta noin, ei ole rautaa arkkua varten, ei ole inventorissa rautaa arkkua varten. Eli heitä vaikka puuarkku tähän. Niin tätä collision-systeemiä, eli tätä systeemiä, kuinka lähelle nämä arkut menee, on vissiin vähän päivitetty, että ne arkut ei enää mene kiinni toisessa, kuten ne on aikaisemmin mennyt. Ei saa niin hirveän tiiviitä tällaisia systeemeitä rakennettu, mutta ei se mitään, pikkuvikoja. Meillä on lehtiä täällä inventorissa astikin. Se ei, sinne vaan, huspus. Näinkö minä oikein? En nähnyt toi, mutta tuossa on niinkö lankkuja tuossa arkussa. Roskaa vaan tulee enemmän. Nämä lehdet on kyllä niin huomattavan näköisiä nyt, että nuo lehdet kyllä erottuu erittäin helposti tällä hetkellä. Mitäs meidän vesivarasto voi, onko meillä vettä täällä? Onhan täällä drinkable water. Mistä? Rough beet? Onko tää joku sipuli? Mistä mä oon sipulia saan? Eikö, no varmaan just tuosta. Varmaan just tuosta äsken, kun mä nostin tuota rompetta. Ei siinä, uudet äänet on näillä purkeilla, kun ottaa vettä tuosta, niin on uudet äänet. Mut se ei ole muuttunut yhtä, että meillä näköjään vielä leijuu tämä meidän varjo tuossa maassa, että meillä ei vielä vielä ei ole tullut tällaista ihmisen näköistä systeemiä tänne. Niinkö, mikä se on? Ihmisen näköistä varjoa kyllä. Mä mietin, että alkaa kuulostaa hyvin järkevälle taas vaihteeksi. Mutta onko täällä, mitäs kaikkea muuta? Täällä ainakin sipulita tämä löytyy. Tää ainakin näyttää sipulia. Tuo on niinkö, en mä tiedä. Ei tää sipuli. Mä nyt muista mikä tän nimi, mutta ei tää sipuli oo. Sitä näyttää hyvin paljon sipulilla. Mutta siis tällainen on tullut uudeksi ruuaksi. Mä en tiedä, että saako se paljon ruokaa, mutta otetaan nyt kuitenkin talteen, kun kerta voidaan. Tehdäänpä muuten näitä huonekaluja. Mitä meidän pitää tehdä? Me pitää ensin tehdä nauloja. Näin, meillä on jonkin verran nauloja. Paljon, mutta yhdestä. What? Hetki. Eli kolme tällaista rautaa, niin siitä saa yhden naulan. Että on kyllä varmaan melko hyvin rautapitoisia nauloja, jotka tosiaan noin paljon vaatii. Mitä standing lanterni, eli tällainen niin kuin lamppu vaatii tölkin, tai tällaisen niin kuin juoma-astian. Anteeksi, mitä? En tiedä millä logiikalla, mutta no sehän varmaan näkee, jos me tehdään tällainen. Mä haluan tehdä tällaisenkin nyt, että vähän nähdään täällä, että onko se mitään hyötyä. Kyllä se heti, jos tähän laittaa, niin heti näkee, että tässä kyllä selvästikin jotakin tuota hyötyä näyttää valaistuksen kanssa olevan. Okei, se purkki on vissiin tuollainen siinä, niin kuin jotenkin se purkki on laittu tuonne, siitä saadaan sitten niinku kynttilä tai joku vastaava. Ei huono, mitäs muuta meillä löytyy? Penkki ainakin näyttäisi löytyä, se vaatii lehtiä. Tää ei tää kyllä vaadi paljon mitään melkein. Mihin me halutaan penkki? Me otetaan niinku laittaa penkki tänne, että voidaan niinku tarkkailla meidän juoma-astiot. Voidaan me istua tänne. Ei, me voidaan kyllä mennä tähän päälle tällä tavalla, me ei päästä mitenkään kyykkyyn. Me ei päästä istumaan tähän. Mitä tämä on? Tässä meidän vesi, drinkable waterit täällä, mitä ne haluaa. Me voitaisiin heittää drinkable waterit. Meillä on niinku 20
juoma-aste, jossa on puhdasta vettä. Oi että, tästä tää lähtee, hei, tästä lähtee. Mitäs muuta uutta? Mikä meillä vielä pitäisi pöytä pitäisi vielä rakentaa. No sehän onnistuu niinkö käden käänteessä. Et tipu sen, miksi sä niistä pois siitä, et tipu minnekin. Mä laitan tän pöydän vaikka, oh tähän vielä paljon tilaa. Mä laitan tän pöydän vaikkapa, en mä tiedä mihin mä haluan heittää tän pöydän. Vaikkapa tänne niinkö, hetkinen. Jos mä laitan sen tähän, ei tässä kyllä mitään järkeä. Ah, tätä niinkö jos pistää R pohjalle, tää pystyy niinkö vielä siis sit kääntelemäänkin. En mä tiedä mitä myös tein, mutta pystyy kääntelemään tää. Niin mä aloitan pöydän laittaa? Mä aloitan niinku järkevän paikan tällä, mutta ei siellä oikein oo missään järkevä paikka. Jos mä laitan tän pöydän tähän, mä niinku jos mä laitan pöydän tähän, tää kyllä menee heti rikki, mutta ei voi mitään. Pöydän tuohon, niin ehkä me voidaan syödä vettä siitä tai jotain. Voidaan syödä noita peltipurkkeja tuosta. Tuossa ei ollut mitään järkeä taaskaan, mutta ei se mitään, se kuuluu asiaan. Ja täällä alkaa pikkuhiljaa tulemaan yö, joten meidän pitää äkkiä craftata näitä valaistuslamppusysteemeitä, että me ei kuolla yön aiheuttamaan säikähdyksen, kun tuo haivarman kasvattaa jalat ja tulee tappamaan meidät tyyliin. En tiedä, mutta heitän tähän yksi lamppu näin. Tämä on ihan siistin näköistä Huomaan heti, että tämä selkeästi pimenee tämä paikka. Saadaan nämä raudatkin oikeasti, saadaan jotakin käyttöä näille raudoillekin, että minä arvostan tätä hyvin paljon. Mihin me voisimme niin tänne periaatteessa aina laittaa niinkö, mä en tiedä kuinka pitkä tää alue, kuinka iso tää alue on niinkö, mihin tää antaa tää valaus. Mutta voisi niinkö, oho, se, mitä ihmettä on tapahtunut, jaha, siellä on ollut hai kyllä ihan niinkö, hai on ollut työn touhussa. Se on rikkonut multa yhden seinän ja sitten tällaisen foundationin tuosta, aika siistiä. Eli korotaan tuo ja sitten heitetään näitä meidän lampuja tänne aina vähän väliin eri paikkoihin. Niin täällä on niinkö hai on kyllä ollut ihan hyvässä vauhdissa, kun on aina välillä käynyt eri paikkoja jossakin vähässä puremassa. Mä en kyllä, että missä vaiheessa on kerännyt sen ne tekemään, mutta ei se mitään. Tuonne vain, vähän peltipurkkia tuosta talteen ja uutta lanternia tänne maahan vain, eli no, jos tehdään niinkö aina pylväältä pylväälle, mä en tiedä, että onko siinä niinkö mitään järkeä, mutta kyllä meillä tätä rautaa ainakin löytyy, nimittäin nolla tällä hetkellä meidän inventoorista, mutta ei se mitään. Laskeeko nämä lamput meidän FPS:ää? En yhtään tiedä. Tuntuu, että nuo lamput vähän vaikuttaa FPS, mutta en tiedä, olisikin mitään järkeä. Mulla on niinku FPS kasvaa 10, kun mä tulen tänne. En tiedä. Tää on muuten hyvin ikävän pimeätä. Tää on meri näyttää oikeesti vähän niinku, tää näyttää aika paljonkin paremmalta itse tässä vaiheessa, että ei siinä. Ihan jees päätös näyttää olevan, mutta tehdään me näitä lamppuja vaikka lisää. Jopa, mä sanon, että tehdään tänne niinku näitten nettien, näitten verkkoinkiloksen näitä lamppuja, sen takia, etteillä näe yhtään mitään, kun täällä on näin pimeää. I cannot see absolutely nothing. Tää rauta kyllä käy kaupaksi niin sanotusti. Rauta käy kaupaksi erittäin hyvin niin sanotusti tällä hetkellä. Ja tuohon yksi. Kato, täällä jopa näkee melkein. Täällä onks ne jopa näkee melkein nyt jotain. Mahtavaa. Hetkinen. Mitä mulla jäi puuttumaan? Rautaa löytyy, että purkkeja ei tarpeeksi. My dear purkis. Mä saan kaksi lamppua tehtyä vaan tällä rautamäärällä. Näin menee liian hyvin. No jos tää laskee mun FPS:ää, niin mä laitan niitä lamppuja sitten niinku aina kahden pylvän välein. Niinku tällä tavalla. Tääkin näyttää jotenkin niinku haamutalolle. Katso tuonne. Mitä minä näen? En näe mitään. Sitten tuli joku jumpscare tuossa ikkunasta. Niin näyttää, että voi niinku kauhupeli, että tällä niinku mennään tänne kanssa paikassa silleen niinku on joku lamppu kädessä. On vaikka tämä koukku kädessä, koska miksi ei. Ja sitten niinku me lähestytään tuota ikkunaa ja katsotaan, että en näe mitään, ja se tulee joku hyppää kuin haamu meidän päälle. En tiedä, mutta okei, tää yskiminen tuntuu olevan hiljaisempi kuin äsken, koska tuo ei niin selkeästi kuulu. Ja koukospähkinä antaa vähemmän ruokaa ilmeisesti. Enemmän vettä, mutta vähemmän ruokaa tuntuu olevan tällä hetkellä. Nyt jos muuten tosi käy tippu tuonne veteen ihan silleen, että tuo hai tulee tappamaan, koska täällä on niin pimeä, että tuota haita ei varmaan ehtisi kovin helposti nähdäkään. Kokeillaan muuten, miten meidän tämä ruoka tässä, miltä, kuinka paljon tämä antaa meille nälkäpalkkia. Ei kovin paljon, mutta riittävästi. Tännekin me pitäisi saada lamppu. We need more lamps! Me tarvitaan lamppu tänne, että me nähdään jotain. Niinku tuohon, mahtavaa! Tää meidän puufarmikin näyttää ihan haamufarmille. Mihin meillä on kävinnyt pari puuta? Ja mitä se hai riehuu täällä? Seis! Ei! Mitä tässä tapahtuu? Mä en ymmärrä, mitä tässä enää tapahtuu. Meillä
Okei, tästä seinästä muuten ei näytä olevan mitään hyötyä niin tämän suhteen, että kestääkö tämä vai ei. Mutta mä en tiedä, että miten ihmeessä meiltä on hävinnyt pari puuta tuolta, koska kun mä aloitin tätä videota, niin mä oon sitä mieltä, että mä näin ne tuossa. Ellei mä ole kattonut väärin, sekin tosin saattaa ihan hyvin olla. Saattaa olla, että ovat tehneet sillä tavalla, että siinä tavarat on liian lähekkään, niin ne on niin mennyt niitä pois. Tai siinä tosiaan mitään järkeä, koska kyllä mun arkutkin on tuolla alhaalla niin ihan olemassa. Absolutely no sense, ei mitään järkeä, no ei voi mitään. Heitänpä tännekin tällainen meidän standing lantern, niin me nähdään jotain. Okei, se meni just tähän ikkunaan eteen, mutta ei se mitään, me muutenkaan näyttäisi tuosta ikkunasta mitään. Täällä ainakin pikkuhiljaa, kuten näette, niin kyllä täällä jotakin nyt alkaa pikkuhiljaa näkemään. Täällä ei täällä enää niin pimeää oo. Tai no, täällä jotkut paikat on hyvin pimeitä ja mä saan mun pään tungettua tässä portaan läpi. Jotkut paikat on vielä hyvin pimeitä, jotkut paikat ei ole kovin pimeitä, mutta ei se mitään. Operaation valaistus jatkuu jälleen kerran. Näin, saatamme yksi lamppu tehtyä tästä. Näin, kyllä saadaan. Mä yritän niinku tosiaan ihan random paikkoihin näitä lamppuja. Tässä, mä yritän jotakin logiikkaa pitää tässä, että missä mihin noita lamppuja menee. Mutta kuitenkin sellaisiin paikkoihin, missä niinku, näyttää selvästi olevan tuo valontarve isompi kuin muissa paikoissa. Mutta katsotaan. Puuta meillä on näköjään tullut ihan niinku pyytämättä niin sanotusti noista tynnyreistä. Lehtiäkin meillä näyttää olevan taas aivan liikaa, menee tämä kerkku ihan täyteen. Miten meidän köysiarkku voi, onko täällä köysiä? No köysiä kyllä voitaisiin tehdä enemmän, niitä ne ei onneksi ole täynnä tuossa arkussa. Eli tehdään köysiä enemmän, niin saadaan niin näitä lehtiä pois täältä tilaa viemästä. Heitän köydet tänne kätevää, ja meillä taas on inventori jotenkuten siistimän näköinen. Näitäkin näyttää löytyy ihan hyvin, mutta tarvitaan ruokaa tällä hetkellä, että miten meidän perunatilanne on täällä. Onko meillä cooked? Kyllähän näitä cooked potatoesia näyttää olevan aivan tarpeeksi. Mä en vieläkään ymmärrä, miksi ne saa vettä. Niin hyvää perunaa kyllä onko vettäkin saa, kun syö perunaa. En mä keksi mitään logiikkaa sille, mutta kaipaan otakin tosi vetisiä perunoita, jonka takia se toimii se homma. Otetaan muuten kamppi tässä talteen. Nyt kun tulee päivä, niin kokeillaan, jos me nyt saatais tehtyä. Siis, mä teen sillä, että mulla on koko ajan nämä purkit loppuun. Ja mä teen sillä, että mä otan rautaa tästä jonkin verran. Ja mä teen nyt niin paljon purkkeja kuin mä saan näistä raudoista. Niinkö näin, mulla on 2 purkkia, niin. Nyt ei jatkoisi tarvita purkkeilla tekemässä lisää, kyllä tuntuu, että nuo purkit koko ajan tosiaan loppuu. Mitäs tämä? Tää on tällainen vihdoinkin joku juttu, joka vaatii eli tätä rautaa. Mut katsotaan, mihin me saatais täällä. Okei, vaikka täällä ei olekaan enää täysin yö, niin täällä ei siltikään hirveän valoisaa vielä. Ihan loogista toisaalta, kun miettii. Tänne tosiaan pitäisi saada valoa, kun täällä ei näe mitään, niin heitän tuohon. Tuohon yksi. Toinen me voitais heittää jonkin tänne yläkertaan. Heitä sekin vaikka itse asiassa vaikka tähän. Ja tännekin yläkertaan varmaan tarvitaan niinku valaistusta, niin heitetään yksi tuohon. Ja vielä tänne ylemmäs kerrokseen, ylempään kertaan. Heitetään yksi vielä, vaikkapa sekin tuohon. No meillä enää meillä on, saada yksi ainakin tehtyä. Heitän tämä vaikka tuohon. Niin täällä tosiaan toivottavasti jopa näkeekin jotain. On tosiaan hyvin ikävää olla jatkuvasti pimeässä, kuten olen tainnut sanoakin monta kertaa. Katsotaanpa, saadaanko me puista mitään yllättävää. Ja sitä koskaan tietysti on mennyt päivittämään tätä sillä tavalla, että hakkaat näitä puita, niin näistä löytyy joku timantti yhtäkkiä. Että olet löytänyt jonkun superharvinaisen niinkö puusiemenen, josta saat kasvatettua timanttipuun. Ja sitten timantilla sä voit niinkö sä voit rakentaa työkaluja sillä timantilla, tai sitten sä voit niinkö tradeettaa sä timantteja. Porukka kuulee, että sulla on timantteja, tulee tänne sun kanssa tradeettamaan. Tässä saa ottaa ideoita, sun pelikehittäjä. Saa ottaa ideoita ihan vapaasti. Niin mä tiedän, että ne on hyvin epäjärkevän kuuluisia ideoita, mutta sehän näissä peleissä on hauska, kun ne ajaa naukkaan kaikki ihan täysin järkeviä. Vaikka mä monta kertaa totta kai monesti valitan näistä pelin epäloogisuuksista, mutta silti nämä jotkut epäloogisuudet on ihan hauskoja. Ne kuuluu näihin peleihin. Ja onko meillä puut? Puut on kasvanut. Hetkinen, onko meillä puita? Siis onko meillä tree crop lottia? Mä en tiedä mikä se on suomennettuna tuo nimi, mutta ei näytä niitä olevan yhtään. Onko ne nostanut tuo tree crop lotin hinta? Tuntuu vähän, että se on kasvanut. En tiedä, katsotaan. Näköjään rautanauloja ei ole tarpeeksi. Siis nuo siis vieläkin ei mitään järkeä. 3 rautaa yhteen naulaan. Ei niinku mitään järkeä. Mutta mä haluan tehdä tree crop lotin, niin mä haluan kokeilla tuota, että mahtuuko ne tuohon väliin, mistä ne on tippunut. Älä nyt tunge sitä päätä sieltä portaitten läpi, vaan laitetaan ja katsotaanpas, mihin mahtuuko. Ei. Okei, eli saattaa olla, että nämä on ollut liian lähekkäin nämä jotkut tree crop lotit, ne on sen takia poistettu. Okei, eipäs olekaan. Mietin ihan jotain omiani näköjään.
Joo, kyllä tuo näytti tuohon väliin menevän. En vaan keksi, että mikä tuossa on käynyt. Miksi on kaksi, ainakin kaksi trikroplottia hävinnyt? Mitä täällä on tapahtunut? Kuitenkin tää yläkerta on olemassa vielä, että ei se haikaa ole käynyt puremassa noita niinkö näitä paikkoja hajalle. Siis näitä mitä näitä pillareita ei käynyt hajottamassa tai mitä, että kyllä ne kuitenkin tää yläkerta vielä olemassa, niin onko ne vasta itsestä hävinnyt vai mitä, koska mä olen hyvin varma siitä, että mä oon rakentanut tuo selvästi trikroplotin. Enkä kyllä muista, että mä olisin hajottanut sellaista missään vaiheessa. Ja näinkö minä oikein? Tuolla on niinku romua tuolla kaukaisuudessa, mutta se ei liiku mihinkään. Kuulenko minä oikein? Ei minä vissi kuule oikein. Mä olin ihan kuultu, että tää olisi haikannut puremassa näitä niinku paikkoja, mutta en mä tänne kuulu, mä taisin kuulla väärin. Met sinne vaan pelata jalkapalloa. Menne. Tuntuu koko ajan lähenevän tää, mitä enemmän mä heittelin. Ei se mitään, jos mä pystyn mä sitä niinku kuljettaa tänne. Jos mulla olisi jalat tässä pelissä, niin mä olisin potkasta tuota, niin se ei tippu sen alas. Hetkinen, mä ohjaan sut oikeaan suuntaan. Noin, mahtavaa. Siitä sä toivottavasti tipu mihinkään. Näin, kyllä. Toimii. Mitäs meidän on meillä... Oho, jano meinaa tulla! Äkkiä, vettä. Noniin, sieltä. Sitten vähän vettä näin. Tuosta näin. Ei vähän jano enää. Oho, en mä nyt sentään 10 litraa halua vettä juuta. 5 litraa. Tänne mä taisin juoda 5 litraa vettä. Mutta ei se mitään. En mä halua liikaa vettä juoda kuolemaan iskevaa siinä vaiheessa. Mitäs täällä? Puutalo. Siis kuunnelkaa tätä narinaa. Tääkin on niinku suoraan kuin jostakin kauhupelistä tällainen, niinku ove, niinku kauhupeleissä on aina sellainen niinku stereotypinen ovien narina, että sä mietit johonkin huoneeseen sitä, että täällä on joku ovi. Sitten sä avaat sen oven, kuuluu. Sä niinku sitä ovea ei oo rasvattu 100 000 vuoteen ja se on niinku rakennuksesta saakka sellainen hirveen nariseva, koska se luo tunnelmaan. Kuulostaa ihan sellainen niinku narina oville nämä arkut. Tää tulee ihan mielesi kauhupeleissä. Miten tää muuten fatigue niinku... Mitä järkeä tässä on, koska tää fatigue... No tää kasvaa vedessä, joo, se en mä kyllä ymmärrä, mutta niinku tää ei, jos me juostan täällä, niin tää ei vissiin, ei tunnu niinku mitään vaikutusta olevan. Kyllä tää ukko jaksaa juosta, mutta ei vaikka uida. No se ehkä selittääkin, että miksi me ollaan täällä saarella ylipäätänsä. Tai täällä niinku ei saarella lauttalla, että tää jaksaa juosta, okei. Se jaksaa juosta täällä niinku lautteen, täällä lauton välillä ja niinku ympärissä täällä. Mutta tää ei jaksa niinku Tämä ukko ei jaksa vaan niinku uida pois täältä. Ihan täysin loogista minun mielestä. Ainakin jollakin logiikalla. Tai hei, mä hakkasin lankkuja täältä, ne yrittävät karata täältä minun luoteni, ettei lähde mihinkään. Tuotte mun lankkuja, tuotte niinku meikäläisen lankkuja, no mahtavaa. Oho, kokospääkkä nyt yrittää karata, no ei voi mitään, te jäätte sinne talteen. Sinne vaan yksi palmasiidi, koska voi, oho, täällä on muuten paljon roskaa. Mutta niinku... Jotenkin tuntuu niinku siinä mielessä tuntuu ihan hyvälle, että meillä on näin paljon näitä arkkuja, mutta näitä saa niinku koko ajan rakentamassa lisää, kun nämä vanhat täyttyy. Kuitenkin jatkuvasti tarvitaan lisää näitä arkkojakin säilymään meidän tavaroita. Tämä menee muuten väärinpäin melkein. Näin, mitä me tänne uskalletaan laittaa? Laitetaan me tänne lisää lehtiä, koska lehtiä kuitenkin on niin paljon nyt taas mennyt, niin laitetaan tuonne lisää lehtiä ja tänne yhdistetään nämä lankut. Koukospähkelät voidaan heittää, ei voida heittää niitä vielä mihin, me voidaan syödä, tai anteeksi me voidaan juoda, nyt me voidaan heittää ne tänne. Mitäs näitä palmsiidiä meillä löytyy, ne voidaan heittää tänne. Ja ehkä, en mä halua tätä heittää, kun me voidaan tarvita noita. Ja nämä sitten voidaan vaan muuten vaan järjestää tänne. Okei, nämä lehdit voi vielä heittää tuonne, koska miksikäs ei. Näin, kätevää. Toimii siistiä melkein. Jollakin logilla siistiä. Nyt kerätään meidän romut täältä vielä noin talteen. Tää niinkö yksi kaatopaikkareissu niin saa... Yksi kaatopaikkareissu saa inventorin aivan täyteen, kuten huomaatte. Sillä niinkö mä en tiedä kuinka paljon meillä romua lensi, niinku kuinka paljon meillä meni tavannut hukkaan tuossa, mutta ei voi mitään. Okei, scrap, hatch, okei, joo. Siis mitä me saatiin? Okei, me saatiin puuta aivan järkyttävästi ja metallikin saatiin näköjään jonkin verran, ei huonompi. Mä yritän heittää mahdollisimman nopea, noita meidän tynnyrit ei tipu pois. Okei, ne taas tippua, no ei voi mitään, kuuluu asiaan. Huhhuh, mutta joo, tällainen on uusi Raftin versio. Paljon niinku graafisesti tuntuu olevan paljon niinku miellyttävämmän näköinen ainakin omaan silmään. Ja pari uutta itemiä ja joitakin bugikorjauksia, mitä mä nyt en tarkalleen tiedä. Että ei niinku yhtään huonompi. Mutta hei, meikäläisen mielestä tämä video on ihan hyvä alkaa tähän lopettelemaan. Toivottavasti pidit tästä Raft-videosta. Jos te pidit tästä Raft-videosta, jättäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, niin se näyttää, että täältä näyttää tätä Raftia lisää jatkossakin. Ja hei, totta kai, jos teillä heräsi jotakin kommentoitavaa, niin kannattaa jättää kommentti sinne videon alapuolelle kommenttilootaan.
Niin niitä onko tosi mukava lukea, ja jos tiedät tästä uudesta versiosta enemmän kuin meikäläinen, niin kertokaa ihmeessä, että mitä uusia juttuja on. Mitä uusia juttuja täällä on, mitä mä voin kokeilla tehdä tai mitä mun pitäisi tietää. Ja totta kai, hei, jos et ole vielä meikäläisen kanavaa menneet tilaamaan, niin kannattaa pistää tilauksen siitä tilaa napista. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista sitä, kun ne tänne meikäläisen kanavalle tulee. Joo, ei mulla mitään kummempää puhetta tähän loppuun tulee. Kiitoksia, että katsoitte pidemmittä puhetta. Se on Glyffi, mor! We'll be right back.